Näin on Kiekko-Vantaan ja Sapkon kauden kolmas keskinäinen vääntö takana. Kiekko-Vantaa voitti tänään maaleen 2-1. Aloitetaan lehdistötilaisuus Sapkon päävalmentaja Janne Sinkkosen kommenteista. Ole hyvä. No joo, ihan mallikas. Tietyllä tavalla mallikas vieraspelaaminen. Ne kaksi maalia siinä, mitä kaveri tekee. Nehän ne meidän mustat hetket on ja tuossa muutama pyöritys kaverilla. Tehokkuus. Kautta huikea maalissa. Kaksi niitä game saveria ja se siinä. Viimeistely tänään heikkoa ja. No niin, antaa olla. Kiitos. Ja seuraavaksi sitten Kiekko-Vantaan päävalmentaja Jami Kauppi. Joo, meillä on aivan uudet kentät, yksi kenttä oikeastaan niin kuin viime viikosta kasassa, että siinä mielessä tuommoinen sekameteli pelihän se meiltä oli, ettei siinä niin kuin mitään huippujuttuja periaatteessa tullut, mutta toki tietysti voitto aina lämmittää, että se on se, mutta kun näitä armeijan kavereita tulee tänne ja yhdellä harjoituksella kahden viikon aikana ja suoraan peliin, niin siinä mielessä täytyy niin kuin poille nostaa hattua, että kyllä tuo selviytyy, mutta virheiden määrä on kauhean suuri, että ilman kauton niin kuin Sinkkunen sanoi, niin ilman kauton supertorjuntoja, niin kyllä tästä olisi musta ilta tullut, mutta nyt on kautta tuommoisessa iskussa, niin eikö hän jatka vielä tässä pelejä, että katsotaan sitten, mitä tässä viikonloppuna tehdään, mutta kyllä perjantain peli nyt näyttää siltä, että Jukurita vastaan kautolla on hyvä vieraspeli muistoissaan, niin saa jatkaa. Että hyvä taistelu koko joukkueelta, että siellä nyt laitettiin kroppaa peli tuossa lopussa, että kyllähän Sapko on laadukas joukkue, että, niin kuin, että maalinteko heillä oli se, että se olisi voinut kääntyä tosiaan huonosti meille, mutta ollaan ylpeitä tästä joukkueesta ja kolme pinna oli tärkeää meille tänään. Kiitoksia Jami. Onko meidän paikalla olevalla medialla kysyttävää? Jos ei ole, niin laitetaan pillit pussiin ja kiitoksia molemmille päivänä.